Blip blip. Huono valo on tässä meikä blimpsissä. Ei oikein tule akku lopussa. Ei kun tää surkee vanha kamera. Huono. Ei näe mitään. Tää näkyykö tietokoneella paremmin? Joo. Ei, minulla on ihan selkeä kamera. Mulla on niin himmeellä tuo näyttö. Joo. No minä en mitään asetuksia ei muuttanut. Hauki. Uppotukki. 3 kilon luu. Rajoittaja hyökkäs silin. Se olisi kova juttu se. Siikahan se kalastus. Se paino tuo siihen. Hyvästihän tuolta tuli siitä. No helvet. Joo, se 4 kiloa. Montako kiloa siikoja tullut tänne? Niin. Ei kai nyt ole 2-3 kiloa. Kyllä me sitten otetaan kuvia kalaa saalista. Minä en saa tätä. Onko mä soittamaan pelaamaan, mutta näitä on kuva ottanut, kun tuohon miehet on noin työtolussa. 10 katto, kun Nää on kunnan homma. työtousa mies. Sitten valittiin media ja sitten on kamera. Tai jos haluaa ottaa videota, niin sitten ei video.